No niin, nyt meillä tuoteesittelyssä Clean Breathin P2-luokan, ehkä ei videossa näe, mutta P2-luokan niin sanottu kertakäyttömaski. Laatikko on pakattu 10 kappaletta erilliseen muovipussiin, jossa ne käyttämättömät maskit kannattaa työmaaolosuhteissa myös säilyttää. Kuten sanoin, maski on suojausluokaltaan P2. Näkyy myös hinnassa. Erona oikeastaan sisäpuolella 3. luokan maskiin. Täällä ei ole kasvoille hyvin istuvaa kumimaista tiivistettä. Muuten samanlainen, ei metalliosia, nenässä ei ole säätörautaa. Venttiilin kautta hengittäminen onnistuu kevyesti. Muoviverkko ei painu kasaan. Estää myös repeytymisiä. Takana uudelleen suljettava ja uudelleen avattava klipsi pysyy kiinni, saadaan auki helposti. Pukeminen yksinkertaista, istuvuus kuitenkin hyvä. Hihna pää taakse, takaa klipsit yhteen, pysyy hyvin kiinni. Hyvä muotoilu. Suojausluokka P2. Voidaan helposti riisua. Klipsi auki. Voidaan käyttää päivän aikana useamman kerran. Clean Breath P2.